Vastakohta peli. Oli lämmin kesäilta. Sammakko ja orava istuskelivat järven rannalla ja pelasivat vastakohta peliä. Siinä piti sanoa kaikki ihan päinvastoin kuin asiat oikeasti olivat. Orava ei ollut pelannut peliä ennen, mutta se yritti parhaansa. Minulla on kova nälkä, sanoi se. Oikeasti oravan maha oli täpö täynnä ahomansikoita. Aika hyvä. Minua taas palelee hirveästi, vastasi sammakko. Sammakolla oli nimittäin melkoisen lämmin. Järvellä käy kova myrsky, kertoi orava. Aallot lyövät yli metrin korkeuteen. Tarkoitat varmaan, että merellä on myrsky, ehdotti sammakko. Ja että aallot ovat yli 5 metrisiä. Oikeastaan tarkoitin, että valtamerellä on hurrikaani, korjasi orava. Se synnyttää yli 10 metrisiä aaltoja. Orava yritti pistää vielä paremmaksi. Oikeasti järvi oli peilityyni. Vain niin, tuumasi sammakko. Siihen ei ollut mitään lisättävää. Nyt minä näen pienen valkoisen linnun taivaalla, sanoi orava. Pienen valkoisen linnunko? Sammakko vilkaisi taivaalle. Ahaa, no minä taas näen. Ei kun kuulen pienen valkoisen hiiren ruohikossa. Minä haistan pienen valkoisen myyrän syvällä maan alla, yritti orava. Oli vaikea keksiä yhä vain hullumpia vastakohtia. Pienen valkoisen myyränkö? Toisti sammakko. Ja samassa kuului suhahdus, ja korppi laskeutui heidän viereensä. Sekä orava että sammakko olivat nähneet sen. Suuren mustan korpin korkealla taivaalla. Korppi oli heidän hyvä ystävänsä, ja se sanoi, heippa hei, kaverit. Mitäs te touhuatte? Me pelasimme juuri vastakohtapeliä, selitti sammakko. Mutta se on oikeastaan aika väsyttävää. Vai mitä, orava? Orava oli samaa mieltä. Me tässä juuri aloitimme myönteisyyspeliä. Ei kun siis tarkoitan, että vastakohta peli loppui juuri. Ja meille tuli tasapeli. Vai mitä, sammakko? Sovitaan niin, myöntyi sammakko. Kuule, korppi, haluatko ahomansikoita? Minä ja orava söimme niitä jo aivan liikaa. Kiitos mielelläni, kiitti korppi. Sammakko ojensi korpille pienen korin, joka oli täynnä mansikoita. Sammakko ja orava olivat keränneet ne yhdessä. Korppi alkoi nokkia niitä suuhunsa. 3 ystävystä istuskelivat järven rannalla ja katselivat vesimittareita, jotka tanssivat veden pinnalla. Oli mukavaa
vain istua rauhassa ystävien kanssa.